paljon, paljon turvallisempaa. Mopoita kasvattaa suosiotaan nuorten keskuudessa. Sitä pidetään kätevämpänä ja turvallisempana kuin tavallista mopoa. Nuoret muistavat myös riskit. Mopoautot menee hitaasti, niin totta kai se ärsyttää muita autoilijoita, mutta se on turvallisuuskysymys. Niin kauan, kun ne on tehty muovista, niin se ei todellakaan saa kulkea nopeampaa. Skootterissa on se, että se henkilö on niinku periaatteessa sen välineen ulkopuolella, jolloin se saattaa niinku saada suoraa osumaa sen sijaan, että se saa sen jonkun esineen kautta. Sulla on kuitenkin siinä jotain välissä, siinä sun ja sen vastaan tulevan auton välissä, mutta skootterilla sä voit lentää minne vaan. Jos on esimerkiksi joku nuori, joka ei välttämättä on niin kypsä, saattiin niin kuin ymmärtämään sitä liikenteen vaaroja tälleen. Mopoautossa on ehdottomasti parasta se, että sä pääset talvisin liikkumaan. Et se, minkä takia mä aloin keräämään ihan tajuttoman määrän rahaa ja halusin mopoauton enkä skootteria, niin johtui just siitä, että mä vihaan busseja. Et se, että sä pääset liikkumaan lämpimässä mopoautossa talvisin, niin se on aivan mahtavaa. No onhan niissä hyvä puoli, että alle 18-vuotias voi kulkea just talvisin. Ja silleen muutenkin sulavasti paikasta toiseen, jos on tiiäks, huono keli, ei voi mennä kesälläkään pyörällä tai kävellen tai silleen. Ja kaikille ei ole bussikorttia. Jos asuu vähän kauempaa, niin bussikorttihan on hyvin kallis. Että sit siitä tulee sekin etu.